Hyvää huomenta! Ajattelin kuvata My Day, joten saatte nyt semmoista pätkää. Ja mä kuvaan nyt uudella kameralla. Canonin C7X2. On mulla toi Lecrio Mini, mutta ajattelin nyt testata tätä. Mä rupeen keittää kahvia ja rupeen tekemään aamupalan ja rupeen pukee päälle. Yöpaitsilla on viitti koko päivää olla. Ja kello 12 on hammaslääkäri, eli viisauden hammas. Viimoinenkin otetaan irti, että jee. Ja mä kuvaan myös tänään yhden toisenkin videon, että katsotaan, jos teen jatkossa lisää siitä aiheesta. Se riippuu, tuleeko kommenttia. Ja mielenkiintoa katsojissa, että haluatte nähdä. Joo, mutta minä menen aamutoimia tekemään. Siinä on minun aamupalani. Aamu, pikapuuroa, missä on niinku omenaa, vadelmaa ja mustikkaa. Laitoin 2 pussia, sit laitoin yhtä Weltness-jauhetta mansikan makuusta. Yksi semmonen ruokalusikallinen noin. Tuon kahvitta soijamaijolla, koska mä oon nykyään juon sen soijalla. Sitten 2 ruisleipää, missä on vähän voita ja makkaraa ja kurkkua ja juustoa. Ja lasten ohjelmiin. Pitää aina katsoa samaan aikaan. Söin sen aamupalan, vittu korpees väsyttää. Tulin tähän sohvalle. Peiton alle. Rupes vähän dorkutta. Lepytellä silmä. Miten se sanotaan? Puoli tuntia aikaa ja sit pukee. Ja sit lähtee sinne hammaslääkäriin. Pitää päästä kyllä hampaa tänne sitä. Joo, tämmöstä täällä. Ehkä mä selviin tästä. Joo, pitää lähtiä. Olenpa mä sievän näköinen. Ai että. Kello on vartti vaille 12, pitäis olla siellä. Mä lähden Roskiksen kanssa ulos. Otin hakemaan mun koululta torstain jutkaa, eli tuommoista pitää lukea kuulemma. Voi ihan helvetti. Nyt mennään kotia syömään, kun on tuolla yhdellä nälkä. Kohta me lähdemme äitin ja ukkokullan kanssa kylille ostoksille. Naakka. Ensi vuonna täyttää 50. Tuore. Onko hirveet ryyppäjäistä, jos? No on ihan mahoottomat. Ihan hirveet. Ei. Me teemme hyvää ruokaa tänään taas. Eli vokkivihanneksi ja sipulia, valkosipuli on tuossa ja riisit on kiehumassa tuolla. Niin. Sitten me tehdään maustaan kanat ja kaikki. Laitetaan sitten karri, ruokakerimaa ja yhdistetään nuo ja kanat ja kerma.
Minä maustan ne sitten. Ai nuo kanat. Kumpikin maustaa, minä tuun sun viereen, kun sä maustat. Ja ukko on aina kokkina täällä yleensä. Eikö niin? No oot sä huomennakin kokkina? Joo. Hyvä. Siinä on nytten riisel kana, vokkivihannes, kastiketta ja päivää ja noin juomana. Voin joskus tehdä tästä ihan videonkin sitten, ruokavideon. Haluatteko, että tekisin? Kommentoikaa. Ai ai, just sain kuvattua pettäboksi jutskan tonne. Mikä tulee varmaan ennen tätä My Day-videoa, mutta se on kuvattu. Toivottavasti ihmiset haluaa nähdä näitä jatkossakin, koska minä olen tilaamassa lisää ja marraskuussa on tulossa lisää tavaraa. Yms muuta. Tuolla on taustalla leffa pyörimässä, mä kohtelen sitä ja välillä editoin tätä, mitä kuvasin äsken. Sitten editoin tätä maineita sen jälkeen. Huomenna sitten kouluun mukavasti! Kello 9:30 pääsen. Ja torstaina kello 9:30 pääsen. Ja sitten alkoi syysloma. Mä rupean editoimaan ja rupean tekemään iltoimia ja käyn suihkussa ja myös muuta. Nähdään vähän seuraavan videon parissa ja se on moikkuli moi!